Sehän nähdään kohta. Hiukkamäkikin on sitä mieltä, että hänkin alueet. Tappeksoimaan, niin kohdin niin hinkään. Kaksi tärkeää. Mäki tästä vaiheesta kakkoseksi. Hiukkamäki tulee kolmantena, eli neljäntenä ulkokautta lähtee Meriläinen kiertoon. Se olisi Meriläiselle etu, jos tässä olisi vaikka 2,5 ratan kierrosta, mutta nyt ei ole vaan puoli toista. Kakku kolmantena, eli neljäntenä, Meriläinen viidentenä, Ollonkvist kuudentena, lähdetään sille viimeiselle, kuuluisalle viimeiselle ratakierrokselle. Kukkumäellä olisi vähän enemmän menuhaluja kuin Takulla, mutta Takku varmistelee tietysti tuossa kärkipaikalla, tuota ettei litkahtele ulos, ettei sieltä ulos tulla, ja nyt on vähän rapaasti. Piiskimet ei toimi. Meriläinen nousi nyt jo nelospaikalle, mutta ei riitä, jos ei tuo volkkarikaksikko sitten järjestele itse niitä tilanteita vaikeammaksi. Kahdelle vain jatkopaikat. Viskasi numerolla Petri Takku ja numerolla 30 Mikael Hiukka.